Nyt se sitten hajosi tuo minun virallinen kamera. Mikähän mun pitäis nyt ihan oikeesti vittu niinku mennä? Mihin tää haluaa? Mut onpa ihmeellinen liikenne ympyrä saatana. Missähän mä oon? Siellä on muuten kivan näköinen kioski. Missähän mä ihan oikeesti vittu muuten oon? Kansalaiset saatana. Ajettuasi 210 metriä. Käänny oikealle. Olisiko täällä edes huoltoasemaa jossain? Alkaa taas toi mittari ole sellainen juttu, että siinä olisi K-Marketti. On mistä valita. Käänny oikealle. Mennään tänne. Mikähän väijymies siellä oli pusikossa kyttäämässä. Mennään tänne. Ajettuasi 220 metriä. Käänny vasemmalle. Vanha sotaratsu hajosi, saatana. Tämä hajosi nyt, saatana, tämä kamera. Tämä tekee näin. Käänny vasemmalle. Sä tehnyt sitä jo. Vittu, mun olisi pitänyt kääntyä tonne. Nyt mä käännyn tänne. Vittu, saatana, vittu. No, kai siitä pääsee ympäri jostain tosta. Toi sais vittu urputtaa aikaisemmin toi laite mulle, vai onks mä niin saatana sitten... Missähän mä oikeesti olen? Mun pitäisi jostain saada naftaliinia nyt. Missä? Vittu kun täällä ei enää taajamissa ole polttoaineasemia tää mennyt tällaiseksi ihmeelliseksi tää. Ihmeelliseksi tämä saatanan touhu täällä. Maailmassa. En mä pääse mitenkään tonne. Tää nyt vaan mennä tästä sitten tonne päin. Mennään nyt sitten tänne samaan tuohon. Näistä tälle kaistalle suoraan, mistä vois päästä ympäri. Häsisköhän tosta jo ympäri. Mistähän kohtaa päästä? Suorita laillinen U-käännös. Ei varmaan tosta saa mennä. Olisiko sit saa mennä? En tiedä. Takanakin tulee autoja, ne ei vitti nyt olla ihan kauhean tukkuna tässä. Ajettuasi 180 metriä. Suorita laillinen U-käännös. Kyllä siitä pääsis periaatteessa. Suorita laillinen U-käännös. Vittu! Saakohan siitä oikeesti mennä? Kyllä mä nyt oikeesti vittu menen saada. Sai tai ei. Ajettuasi 90 metriä. Suorita laillinen U-käännös. Siinä olisi alempaa tarjolla. Oho. Jatka 1,6 kilometriä. Hieronnan aika oli siinä, luki. Siinä on ilmeisesti hieroja. No ainahan on hieronnan aika. Kaikkihan sen tietää. Minäpä tässä soitan yhden puhelun. Minneköhän tässä nyt pitäisi mennä suoraan ilmeisesti? Pääsen minä tätäkin kaistaa suoraan. Pitäisi olla opas täällä Helsingissä, kun täällä aina ajelen. Pitäisi olla joku paikallinen opastaja. Tosin tällä hetkellä tää opastaja on vähän sellainen huono opastaja, että tää opastajan penkillä oleva opastaja ei juttele, mutta siitä tulee olemaan muuten vaan iloa. On taas auto täynnä vähän tavaraa. Kävin dyykkaamassa, saatana, vähän sen tossa noin. Kaikkea sellaista tavaraa, mikä ei muille kelpaa, niin minulle kelpaa. Semmoista tällä kertaa. Mun pitäis... Mikä vittu on junttaukot? Öljyä pitäis jostain saada. Betonia, jotkut paalutukset. Hyvä juttu, juntta-ukot. On hyvä firman nimi keksitty. No,
Jääpähän ainakin mieleen, saatana. Jääpähän mieleen, vittu tuo. Me jatkamme matkaa täällä jossain päin Suomea. Se on Koskelan tie se jossain päin. Mulle ei sano hevon vittua missä. No se on varmaan tässä joo, mutta jos mun tarvitsi joskus se etsiä, niin voi olla, ettei löytyä, saatana. Mutta kameralle kävi huonosti, ei toimia. Pääsinkö minä tästä menemään? Ykköstä silmää ja vittu. Ei toimi enää. Nyt se meni rikki. Harmi. Ei oo kunnollista kameraa. Tai siis tämähän on kunnollinen kamera, mutta eihän vittu mulla ole mitään säilöntämahdollisuuksia. 32 gigaa päivä. Ei saatana. Mitä täällä tapahtuu? Miksei tää vaihtua? Kun tää tekee niin saatanan sairaan kokosta vittu failia. Tää kamera, kun tää tekee. Mä en tiedä, saisiko tätä jotenkin paskennettua tätä kuvaa, että tää tekis huonompaa. Tuollaiseen datamäärään oikeesti ei ole mitään mahdollisuuksia tallentaa. Nytkin ollaan jo saatana ongelmissa. Nytkin ollaan jo ongelmissa, saatana, tässä näin. Joo. Mistähän mä sitä polttoainetta sitten löytäisin? Olisiko siinä ollut jossain? Tuolla nyt pitäisi periaatteessa vielä vähän matkaa. Ei tuolla nyt kauheita matkoja enää mennä. Kyllä tuolla nyt saatana 30 kilsaa varmaan mennä. Tossahan on jo hei, nyt mä tunnistan paikan tosta. Siinä on jännän muotoinen talo muuten toimille, koska kulma on mun mielestä. Lahti Lahtis. Vai mentäisikö Kotka Kouvola? Kotka Rankki, saatana. Se Rankki olisi kiva saada himaan, sit se voisi tiputtaa. Mun mielestä. Täällä lähti Pasiradion liikkuva studio, muuten lähti vittu liikenteeseen nyt liikkumaan ensimmäistä kertaa. Tällainen pidempi matka tämän vuoden puolella. Käänny vasemmalle ja seuraavaksi jatka suoraan. Että sellainen tapaus tällä. Ajettuasi 1,7 kilometriä, pysy vasemmalla. Joo, nyt mun pitää soittaa puhelu tossa ja kysellä, että mistä mä löytäisin mitäkin.